Minun mielestäni on kummallista, että meillä on tämän kokoluokan asia, jota ei politisoida lainkaan. Kaikesta muusta voidaan keskustella, hävittäjähankinnosta voidaan keskustella, verotuksesta, sosiaalipolitiikasta, mutta maahanmuuttoon nähdään ikään kuin luonnonvoimana, joka vain tapahtuu itsestään ja siihen pitää tyytyä. Meidän viestimme on se, että ei tällaista tarvitse sietää. Kyllä me tästä asiasta koko ajan keskustelemme täällä ja mietitään niitä keinoja, miten siihen suhtauduttaisiin. Mutta tämä pakolaiskriisi taisi tulla sillä tavalla yllätyksenä, että se alkoi niin kuin vuotamaan niin nopeasti, että siinä piti laittaa sitten nopeasti vaihdetta silmään, että se saatiin kuriin. Mutta nythän meillä ei ole tällaista maahanmuutto-ongelmaa. Sitähän ei saatu millään tavalla kuriin, vaan ongelma päästettiin sisään. Turvapaikanhakijat olisi voitu pysäyttää rajalle, heidät olisi voitu käännyttää Haaparantaa Ruotsiin hakemaan turvapaikkaa. Sen sijaan heille levitettiin punainen matto ja pantiin varusmiehet kantamaan matkalaukkuja.